Ja tarkasti, tarkasti, ja siinä tullaan! Lisää laukauksia, pojat. Vetäkää vaikka puolesta kentästä ja kokeilkaa. Ja siinä on puolustuksen pieniä vaikeuksia. Niin nyt aggressiivisesti liikkumista. Älkää päästäkö maalin eteen ketään. Ja paha ruuhka ja paha paikka. Ja siellä jo kädet nousevat ylös, mutta verkon väärältä puolelta ei minkäännäköistä hätää. Puoli minuuttia, kestäkää vielä, puoli minuuttia. Silvan laukoo, Myllys torjuu ja karmeata vääntöä. Ja se tulee siellä lepö! Ensimmäinen kunnon hyökkäys. Ihana temppu, pojat. Mutta kyllä oli kovaa painetta. Pikkaisen liian pitkään siinä leipoi. Ja näin siinä. Ja mistä syystä 5-24 on pelattu. Ja Silvan Timoo antaa rangaistuksen. Luukova puolustaja joutuu käyttämään nyt vääriä otteita ja siinä hän kaataa. Pitkä kiekko. Jo kentällä onneksi toinen pakki on saatu painettua, ei Jutila. Purista, purista Juti siellä nyt niin, että miehiä menee laitaan. Peli, mutta hieno purku jälleen, ei minkäänlaista hätää. Yli puoli minuuttia rangaistusta kulunut on nimittäin se on varmaa myöskin, että kyllä siellä puntti tutisee. Mennä. Myllys on siellä maalissa. Torjui nyt sitten rauhallisesti pojat oma peli käyntiin. 3.30 ensimmäistä erää pelattu. Schöp pystyyn. Ja pitkä kiekko. Aloitus, jossa aloitusvoitto pitäisi nyt ottaa väkisin. Ja nyt pojat, pistäkää ja näyttäkää, että olette All Stars -ketjun nimen arvoisia. Ja rajussa ja siinä kiinni Pelle Eblondiin ja hän pysähtyy siihen kuin seinään. Keine, ei muuta kuin mehut pois. Ja vettä pöksyyn keskialueella, jotta ruotsalaiskalajat pysähtyvät siihen ja oikeilla taklauksilla ennen kaikkea. Ja näin rangaistusaitio on koukkaamisesta. Ja ei päästä vaihtamaan, kun ei saada pelikatkoa aikaa. Niin nyt keskialueella vaan rauhallisesti ja kohta 8 minuuttia enää pelattu. No, poikittaisesta mailaa hän siinä tarjoaa, mutta finaalin luonteessa mukaisesti kyllä niin ei missään tapauksessa tätä voi rangaistuksen paikkana pitää, mutta niin siitä vain rangaistus tulee. Tällaisia kavereita tarvitaan finaalissa. Likaisen työntekijöitä. Palla laukaus. Voi oi, sentään kun menee pikkaisen ohi maalin. Ja thank you.
kulmaukseen ja nyt taklattaa pojat niin, että heiluu. Ja heittäytyy siellä, nyt eivät kaikki jurkat sentään tässä voi läpi mennä. Ja itse kunkin paikkojahan tässä koetellaan, kun rangaistusta jo kohta puoli minuuttia kulunut. Ja paha syöttö siinä, onneksi se tuli omalle pelaajalle, nyt meillä on vaikeuksia lähteä ylivoimahyökkäykseen. On virittänyt 1-2-1 tilanteeseen keskialueelle. Nyt mennään helposti yli viivan. Ja rauhallisesti maalin eteen. Ja siinä on paikka! Ja heti oli Ville Kärkkäänä paikalla. Se rätti kautta kiekkoa keskialueelle. 15-01 pelattu ottelun ensimmäistä erää. Jossa aikaa vaikka kuinka paljon. Antakaa palaa! Ja purkuyritys, se ei onnistu. Kohta 3 minuuttia erää jäljellä ja nyt rangaistus on tulossa. Koukkaamisesta 18.02 ajassa tulee rangaistus Suomelle. Armoa ei pyydellä siellä kentällä, siellä pelataan ja taistellaan. Luukova puolustaja joutuu käyttämään nyt vääriä otteita ja siinä hän kaataa. Ja ylhäältä otetaan kiinni. Rohkeasti pitää ottaa. Ja hyvä katko. Viimeinen minuutti lähtee liikkeelle. Nyt on pakko kestää tämä tilanne, jotta päästään johdossa ottelun tauolle. Maalin eteen, onneksi siinä ei pääse välittyä laukomaan, mutta pääsee kiekuttamaan maalin eteen. Ja hyvä sumaa maalin edessä, jos on... Loistava vastahyökkäys! Pidetään kiinni ja rangaistus on tulossa. Näin ensimmäinen erä on pelattu.